Joo, joo. Siis ruoka-arkeologia. Joo. Todellakin. No, joskus jääkaapissa harrastan vastaavaa ruoka-arkeologiaa. Ainakin silloin, kun on yksinään. Niin, ymmärrän. Tervetuloa taas yksi jakso. Ollaan Somerolla ja tällä kertaa on tunkeutunut Kaija ja Tommi Parkon kotiin, eikä ole vielä ajettu täältäkään pois. Kohta ajetaan jo, ja hyvää mustikan poimimisaikaa menee tässä hukkaa koko ajan. Kello tikittää, mustikat kypsyvät, toivottavasti eivät mene huonoksi. Tosiaan Kaija Parko tässä, miksi hän? Niin, sitä mäkin tässä koko ajan. Sitähän mä tässä ihmettelen, mutta sinut tuntien, niin kai sä jonkinmoisen syyn pystyt kehittämään. Joo, ja kerron sen heti. Eli silloin kun mulla alkoi lukion ykkösluokka, niin meillä vaihtui äidinkielen opettaja, vai sanotteko sitä silloin suomen kielen opettajaksi, niin vanha Irma Virtanen jäi eläkkeelle ja sitten tuli uusi Kaija Parko, joka tuli Somerolta. Muistaako yhtään mieleen? No siis heikosti, mutta kai mä sinne on tullut. Kyllä, joo, ja meillä oli siellä kellarissa, kun puhuttiin ykkösluokasta silloin, niin oli A ja B, niin meillä oli luokat silleen niin kuin hyvin lähekkäin jossain, siis kellarikerroksessa. Ja sitten se, mitä mä heräsin, niin oli niin, että puhuttiin luokkatoverin just Leinika Matin kanssa M.A. Nummisen tuotannosta ja sanoin sitten Matille, että iltaisin lasten nukkuessa on kova biisi. Ja sitten opettaja, joka keräsi siinä tavaroitaan mennekseen opettajahuoneeseen tai johonkin seuraavaan työtehtävään, niin tarttu siihen ja sanoi, että haluatko se levyjä lainaksi? Onko totta? Kyllä, ja sitten totta kai, mistä sulla niitä on, ja sitten selvisi vähän enemmänkin, että olit Nummisen käly siihen aikaan. Ja niin sitten sä toit mulle muovikassellisen levyjä, joita mä hartaasti kuuntelin. Onko sä varmasti palauttanut kaikki? Kyllä olen. Hyvä. Siellä oli jotain semmoisiakin, mitä ei kaupasta ikinä ole saanut. Niin, epäilemättä. ja mähän olen aina ollut kiinnostunut kirjoittamisesta ja äidinkielestä ja suunnittelin tosiaan niin kuin jotain siihen liittyvää uraa. Oliko se toimittaja vai herra Varjelle kirjoittaja tai kirjailija tai olisiko siis ollut ehkä lukion äidinkielen opettaja, tämmöisiä mulla oli haaveita. Ja sitten lukion jälkeen, kun oli paperit taskussa, niin mähän hain 3 yliopistoon suomen kieltä lukemaan. Ai niinkö, sitä mä en tiennyt. Okay. Helsinkiin, Tampereelle ja Turkuun. Joo. Ja niihin valmistautuminen tapahtui armeijassa. Eli se oli pelkkää höttöä, että siitä ei tullut mitään. No näin mä ainakin selittelen itselle, koska en päässyt mihinkään niistä paikoista. Ja hetken aikaa olin, että tässä sitten sahalle vaan töihin. Mutta sitten joku sanoi, että mene tuonne OKL:ään, sinne ei tarvitse lukea mitään. Minä menin ja sinne sitten pääsin. Niin, se on varmaan siihen aikaankin. Varmaan se pääsykoe oli aika tärkeä ja mikäli mä oikein muistan ja ymmärrän, niin se pääsykoe oli kyllä varmaan semmoinen vähän teoreettista kielitiedettä, suomen kielen. Niin se oli ihan kauhea. Sitä oli aika vaikea lukea varmaan kylmiltään. Se poikkeaa niin paljon siitä, mitä lukiossa siihen aikaan oli. Kyllä, ja poikkesi erittäin paljon siitä, mitä armeijassa siihen aikaan. No epäilemättä. Se jäi ja hyvä niin, että kyllä tässä on toimeen tultu. Ja ei ole missään niin kuin henkisessä tyhjössä joutunut sen takia olemaan kuitenkaan. Että se oli vain jollain tavalla niin, se just sun esimerkki oli niin kutkuttavaa tai semmoinen, että houkuttelevaa, että toi voisi olla niin kuin, toi voisi olla tosi hieno. Tosi hauska kuulla, mutta kyllä se sitten kuitenkin, jos oikeasti rehellinen on, niin kyllähän se niin on, että ei miksikään opettajaksi eikä äidinkielen opettajaksi ainakaan niin kuin opita
muuta kuin vuosien kokemuksella. Ja musta tuntuu, että mulla meni ainakin 10 vuotta ennen kuin mä niin jotenkin ymmärsin, mitä mä oon niin kuin opettamassa, mutta saatoinhan mä silti olla niin kuin ikään kuin oppilaille jotenkin läsnä ihmisenä, mutta se mitä mä oon niin kuin ammattilaisena, opettajan niin kuin professio, niin se kasvaa sen työn kautta. Mm. Joo, ne oli aina, sun tunnut oli semmoisia, että niihin suurin osa tuli mielellään, oikein suorastaan odotti, koska siinä oli aina jotain semmoista kipinää. Jotain hulluutta. Mutta oliko meillä oppikirjoja? Oli. Mutta en muista, millainen se oli. En mäkään. Mutta varmaan luettiin kirjallisuutta. Kyllä, ja sitten oli kaiken maailman semmoisia sivuoppikirjoja, jotain, missä otettiin joku teema ja sitä sitten käsiteltiin. En mä kauheasti niistä muista. Joo, en mäkään. Mutta kyllä ne vaikutukset tuolla on itänyt ja ehkä kukkinutkin. Mutta kyllä mä sen muistan kylläkin, että sä olit hyvä kirjoittaja. Ja sitten mä muistan sen, että sun ylioppilasainees oli pienen pienellä käsialalla kirjoitettu, hirvittävän lyhyt. Kyllä. Ja se oli niin lyhyt, että mä muistan, että mä olin vähän epäileväinen, että tuleeko tästä laudaattori vai ei. Mutta mä kuitenkin laitoin sen laudaattorin ja niinhän se tuli. Joo. Se oli kiva. Niin. En tiedä, olisiko noussut siellä. En mä kyllä muista yhtään, mikä se oli se aihe. Se oli kirja, joka vaikutti minuun. No mikäs kirja se oli? Se oli Kurt Vonnegut, oliko se nyt Mestarien aamiainen vai mikä. Ja mä heti kun mä näin sen otsikon, niin riemastuin, että tästä lähtee. Ja sitten mä lopetin sen aineeni muistaakseni, koska se Vonnegutin kirja loppuu siihen, että se on piirtänyt tämmöisen asteriskin ja mikä on se persläpi. Ja minä laitoin sen aineen loppuun, että olen aina halunnut lopettaa ylioppilasaineen sanan persläpi. Se oli viimeinen. Tämä on myös yksi semmoinen niinku nuoren opettajan niinku, kokemusmuisto, että mä heti tiesin, että jos joku oppilas esitti, että okei, mä oon kiinnostunut Vonnegutista, mä muistan oikein hyvin, että mä en itse koskaan tykännyt, mä en päässyt koskaan Vonneguttiin asti, että niin hullu mä en ollut. Mutta mä tiesin heti, että jos joku oppilas sanoi, että okei, nyt että mä luen Kurt Vonnegutia, niin ei mun tarvinnut muuta tietää, niin mä tiesin heti, minkä sorttinen ihminen on. Joo. No osuiko oikeaa meikäläisen kohdalla? No totta kai. Niin. Siis totta kai. Siis siellä oli ihan varmat merkit. Joo, jotkut sanoo, että se on niin kuin liian synkkää, sen takia ei halua lukea sitä, mutta mä näin siellä semmoisen huumorin. No eikö se ollut absurditeettia alusta loppuun? Sitä ja sitten semmoinen jostain suohaudasta ryömivä, virnistelevä huumori, se puhutteli mua silloin. Tietenkin iälläkin on merkityksensä, koska siihen aikaan ihminen on tietynlainen. Kaikki ei ole samanlaisia, mutta niin kuitenkin ainakin vaikutukselle altis ja silleen. Joo, nyt on aika paljon puhuttu minusta, mikä ei ollenkaan ole tässä niin kuin aiheena. Mettää jupisee itsekseni, mutta mites koska tunsin sut siitä hetkestä lähtien, kun sä tulit sinne meidän luokkaan pitämään ensimmäistä tuntia. Sitä ei ole mitään käsitystä, niin miten sun tämä elämä siihen saakka meni? Mun elämä siihen saakka oli semmoista viattoman maalaistytön synkkä kokemuksista rikas tie kohti sosiaalista nousua koulutuksen kautta. Siis mä puhun ihan tosissani, että tavallaan niin kuin, mitä vanhemmaksi mä oon tullut, niin sitä enemmän mä arvostan koulutuksen merkitystä ja se ajatus, että tämmöinen karjalais-siirtolaisperheen tytär, meitä oli 4 tytärtä kaiken lisäksi, niin me kaikki päästiin kouluun, mikä ei ollut oikeastaan ollenkaan selvää siihen aikaan. Ja minä ja nuorempi sisarni yliopistoon asti. Ja sitten niin kuin tavallaan se murros, tämmöinen, niin kuin sanotaan, me ollaan semmoisen suuren murroksen lapsia kaiken kaikkiaan, että niin kuin meidän aikana 60-luvulla niin kuin yhteiskunnassa tapahtui suuria muutoksia. Urbanisoituminen lähti kiivaasti liikkeelle, arvojen murros
ja kaikki tämmöinen, niin se niin kuin voi sanoa räjäytti, niin kuin me käytettiin ilmaisua, räjäytti tajunnan. Ja siihen ei tarvittu siis niin kuin mitään ihmeempää kuin itse asiassa ne kokemuksen, siis sanotaan niin kuin lapsuuden ympäristön, maalaisympäristön vekselivetoisen pikkutilan niin kuin pelloilta Turun yliopistoon ensin ja sitä kautta niin kuin erilaisiin turkulaisiin kulttuuri- ja radikaalipiireihin, niin olihan se niin kuin ihan hirveän suuri muutos. Ja opiskeltiin kamalan kauan, 7 vuotta vaan ainakin olin yliopistossa muistaakseni. Ja sitten kun oli pakko valmistua, kun tuntui siltä, että täytyy maksaa ne opintovelatkin joskus, niin, niin olihan se taas uusi shokki, kun pitää yhtäkkiä joutua niin kuin ikään kuin joutuu semmoiseen maailmaan. Mun ensimmäinen työpaikka oli Pomarkussa. Mä epäilen muuten, että Olli Lindholm on ollut 10-vuotiaana mun oppilaana. 10-vuotiaana. Samaa seutua ainakin. Niin, se on kävi sitä koulua, mä tiedän. Joo. Ja meillä siellä oli 40 pikkukakaraa 10-vuotiaasta. Ja mulla on se mielikuva, että siellä oli se. Ja no, niin ikään kuin sitten sieltä Pomarkun, niin kuin, siis koko se maailma semmoinen, mitä se olisi, hirveän konservatiivisen tuntunen ja varmaan ihan kunnollinen lukio, mihin mä jouduin opettajaksi ensimmäiseksi, niin kyllähän se oli niinku rankkaa. Siis eihän niin kuin sanotaan, mä muistan, että me mentiin Tommin kanssa ensimmäisestä Ruisrockista suoraan siis oikeasti bussilla sinne Pomarkkuun. Ja meillä ei ollut rahaa, meidän rahat oli kaikki loppu. Ja mun tarvitsi soittaa sille uudelle rehtorille ja sanoa, että voinko mä saada ennakkoa, että meidän täytyy saada tavaratkin muutettua. Että meillä ei ollut ollenkaan rahaa. Ja sitten muutetaan Ruisrockista suoraan sinne niin kuin semmoiseen ympäristöön, jossa oli 5. herännäisyysliike erittäin voimakasta ja ynnä muuta. Että tämmöistä, sanotaan näin, ja sitten erilaisten vaiheiden kautta sinne Koskiteellä, jotka nekään vaiheet ei ollut kivoja, mutta mä hyppään ne kaikki yli. Että semmoinen niin kuin, miten se olisi, semmoisten suurien aaltojen kautta voi sanoa, että elämä on kyllä kulkenut. Joo. Eli niitä eka Ruisrokka oli 69, eikö ollut? Saattoi olla, jos sä niin sanot. Vai 70? Jotain sitä lokkaa. Eikö hetkinen? Niin, voi olla. Itse asiassa mä en muista, koska se on sitten 72, kun me jouduttiin takaisin Somerolle mukamas 2 vuodeksi. Ja niin se sitten jäi ikuisiksi ajoiksi. Mutta niistä opiskeluajoista, näistä suomenkielen opiskelijoista, mehän tutustuttiin ensimmäiseksi tietenkin Olli Alhoon. Joo. Ja Olli Alhon kautta sitten kans erilaiset kulttuuripiirit ja niin kuin, ja sitten siellä oli se Markku Into tietystikin ja Jarkko Laine ja voi. Ja Heli Keinonen oli tietysti merkittävä henkilö silloin ja sitten oli vaikka ketä, Pole Ojanen. Jos sitä en tunne. Siis erittäin merkittävä kitaristi. Aha, Kai tunnet kappaleen Kekkonen hiihtää, Kekkonen kalastaa. No joo. Se on hän. Aha. Se on hän, joka laulaa siinä. Selvä. Ja soittaa kitaraa. Joo, nyt mä muistan, että... Tylympi kohtalo. Joo. Siis bändin nimi oli Tylympi kohtalo. Selvä. Ja Tommihan soitti siinä myös. Joo. Kyllä. Joo. Tommi, tuutko sä vastaamaan kysymykseen? Kyllä. Tuut vastaamaan kysymykseen. Kerros tähän, että miten sä Tylympään kohtaloon jouduit? Jarkko Laineeseen me oltiin tutustuttu. Ja se Pole Ojanen, Tylymän kohtalon päämies, oli Jarkon ystävä. Niin. Jotenkin sitä kautta. Ja sitten niiden hallituskämppä oli kans siinä. Niin, se oli meidän sen turkulaiskämpän vieressä. Se oli Kerttuuden kadulla. Niin. Yhdessä kellarissa, niin. Ja kuka siinä soitti, kuka rumpali oli? Rumpali oli Krister. Sen etunimi oli Krister. Mulla ei ole mitään muistikoa. Joku ruotsinkielinen nimi, jota mä nyt just varmasti muistan. Ja basisti oli? Se oli sitten taas
Aku Kellari. Oliko niin? Joo. No kuka se Carlsonin patti sit oli? Ei Carlsonin patti ollut siinä koskaan. Eikö se ollut Tylmäskohtalossa vai? Ei ainakaan mun aikana. Aa, Se saattoi olla niin kuin ennen mun aikaa. Siinä oli vähän erilainen kokoonpano. okei. Okay. Joo, ja mikä Aku Kellari? No mikä mies se oli? Mä en muista. Matti oikealta nimeltä, mutta Akuksi sitä sanottiin. Joo. Ja eikö se ollut niin, että Tylmän kohtalon meininki ja ääni oli niin kova, että sä arvelet, että sun tinnituksessa on sieltä peräisin? Niin se Krister soitti harjoituksessa rumpuja siis erittäin voimakkaasti. Me kaikki valitettiin, mutta se vaan soitti. Ja mun tämä oikea korva oli siinä harjoitustilanteessa niiden rumpujen puolella. Ja siihen tuli tinnitus sitten, että mä epäilen, että Kristerin muusikkoudella on ollut tehtävänsä. Kovakätinen rumpali siihen aikaan, varsinkin kun jos se rumpuja ei ollut mikitetty ja oli ulkokeikkaa, että mulla on yksi semmoinen kokemus, että se vähän löi. Ja mulla oli pari päivää soi just oikea korva, mutta se meni ohi ja siellä on semmoinen taustalla semmoinen hyvin korkea, hyvin vaimea ääni. Siis edelleen vai? On, mutta se on niin vaimea, että se ei niin kuin haittaa, että jollei se siitä pahene, niin mitä hätää. Joo. Ja Tylmän kohtalon, hetkinen, onko Kekkonen kalastaa Tylmän kohtalon vai Joo. Ja sitten on se Jarkon sanat. Jarkon sanat ja sitten mikä se toinen on se Shakespeare? Oota nyt. Rakastava vihaava rakkaus. Joo, niin. Joo. Niin. Joo. Onko sekin sen Polen laulama vai? Oh. Joo. On. Kaikki oli Polen. Polen oikea nimi oli Rauli Ojanen, Joo. mutta Poleksi Siis sanoi. toiseksi Rauliksi. Hänet Niin. on monta kertaa sekoitettu, että äänet oli vissiin vähän samantyyppiset. Ai, onko ne sekoitettu? On nähnyt semmoisia keskusteluketjuja, kun melkein alkaa ensin niin kuin, että kaksi ihmistä vähän eri mieltä ja sitten tulee nämä loukkaukset ja uhkaukset. Okei, joo. Ja joo, se Pole oli kyllä mielenkiintoinen persoona, siis musta parhaimpia juttuja hänestä on se, kun siis hänhän opiskeli psykologiaa ja hänestä tuli siis psykologi, mutta hän ei ollut koskaan selvittänyt, ne oli siis luokkatovereita Jarkon kanssa. Hänellä ei ollut koskaan selvinnyt semmoinen, että yliopistoon täytyy pyrkiä. Joten hän meni vaan ja joulun aikoihin alkoi selvitä, että siellä on semmoinen tyyppi, joka on selvinnyt loistavilla arvosanoilla koko ajan kaikista tenteistä. Ja sitten kävi ilmi, että se ei ole koskaan ilmoittautunut eikä koskaan pyrkinyt, joten sitten se vaan hyväksyttiin opiskelemaan. Se oli niin kuin ennen vanhaan käytäntönä, että jos oli valkoinen lakki päässä, niin sitten pääsi yliopistoon. Joo, mutta se oli kyllä aika uskomaton tarina. Joo. Ja kenes keksimä se, oliko se Jarkon nimi sitten se Tylympi kohtalo? Oliko se Polen perä? Kuulostaa mut Polelta. Niin mäkin ajattelin. Niin. Ja niillä oli siis eikö se ollut single, minkä te teitte? Mikä? Single. Miten se tehnyt niinku, Niin. vai tuliko niitä useampia? Ei, kun yksi single. Niin. Musta Kreivi ja Poppari Enkeli. Ai niin, Poppari-enkeli, se olikin hieno. Mä en ole vuosiin kuullut sitä. Onko sä kuullut sitä? En koskaan. Mikä sä sanoit, että toinen oli? Musta Kreivi. Millainen se oli? Sitä mä en muista yhtään. Jokin iskee mustan puukon. Se alkaa jotenkin tällä tavalla. Se oli semmoinen synkkämielinen. No, kenen sanat ne oli? Kaile, Jarkon oli nekin. Niin. Jotenkin toi assosioituu tähän vampyyritarinaan ja Musta Kreivi, niin siinä oli tämä Wilhelm Kovak, Niin, joka joo. kuoli kovat kaulassa vai onko se joku muu joka? Mutta siis sopisi hyvin et sä, jos sä menet tutkiin sun levyvarastoa, niin löytäisikö sä sen Tylmän kohtalon, sen singlen? Kyllä se siellä on. Oliko se opiskeluelämä sitten Turussa, niin oliko se sitten kivaa? Siinä ainakin tapahtumia oli. Olihan se nyt ihan älyttömän kivaa. Ja
niin sanottua verkostoitumista sitten. No kyllä, se nyt oli kovaa verkostoitumista Turun Hämeenportissa. Siis erittäin hyvää verkostoitumista. Muistan. Niin, mutta semmoista se sitten oli. En muista niitä sun juttuja. Joo, mutta siis olen myös ollut Hämeenportissa. Kyllä, se oli. Siis sehän oli, mutta se oli ihan vakavasti ottaen, se oli ihan kauhean niin kuin kiinnostavaa ja hyvää, koska ainakin mulle, niin kun mä opiskelin myös teoreettista filosofiaa. Ja sitten siellä oli, siihen aikaan filosofialla oli semmoinen pohjoismainen kesäakatemia. Ja kesäakatemia veti filosofialaitoksen toi assistentti Matti Juntunen. Ja Matti Juntunen oli niinku semmoinen kokoava hahmo, että kokoonnuttiin sinne Hämeenporttiin ja siis todella hienoja, hyviä keskusteluja. Ja niin kuin siis semmoista oikein voi sanoa syväluotaavaa. Että mulla on ehdottomasti semmoinen olo, että Matti Juntusen akatemia on ollut merkittävämpi kuin Turun yliopisto ikänä. Niin. No nyt löytyi klassikko. Joo, Rauli Ojanen, Jarkko Laine, niin on tässä Mustassa kreivissäkin, joo. Kuumassa. Ja Lavrikordsin tuottama. Näköjään. Joo. Tämä on Historical Records. No se on, joo. Ihan vetää sanattomaksi. Joo. Se ei mihinkään suureen suosioon noussut koskaan, se on hyvin marginaalissa pysynyt. No. Joo, mutta Lavhan teki näitä, että aina ei ollut rahan kiilto No silmissä. ei todella. Noit on, eikö meillä ole monia, meillä on kaikki muitakin aika spesiaal. Hyvä tietää, että perikunta myy sitä aikanaan. Lavrekorssilla hyvin paljon. Niin, Lauri Korsin levyt on meillä Joo. melkein, ei nyt kaikki noin merkittävimmin. Lauri Numinen oli mukana, niin niitä jostain syystä saimme. Joo. Joo. Tämä ei ollut siinä muovikassissa, mikä mulla oli lainassa. Oliko näin? Muistaisin varmaan. Ehkä mä en itse arvostanut sitä silloin. Niin, Saattoi tai olla, sitten, että mä jos olin oli niin pönttö. liian pyhää sitten kuitenkin. Ei, kun mä oon varmaan pitänyt siis mun suhteeni näihin juttuihin oli aina pikkusen etäämpi. Oh. Niin. Että voi olla, että mä ajattelin, että tuo nyt on mitä lienee. Poikien hulluttelua. Niin. Niin. Voi aina sanoa, Niin kuin se olikin. Niin, voi aina sanoa, että onpahan senkin ajan pois mummoja potkimasta. Kun mä perustelen kotona kaikkea, jos mä teen jotain ihmeellisyyksiä. Mulla on siellä studio siellä Mellilässä ja siellä sitten kaiken näköistä tulee tehtyä. Audiopuolella siis. Piti kysyä, että teillä oli Turussa se sitten kaveripiiriopiskelun tienoilta, niin oliko teillä sitten Helsinkiin päin tai muihin kaupunkeihin, Tampereelle jotain No yhteyksiä? olihan se Helsinki sen takia, koska siis MA opiskeli Helsingissä ja sitten kumminkin, niin jotenkin kun mun nuorempi sisarni Sirppa tuli Turkuun, se oli meillä, siis ne ensimmäiset vuodet ennen kuin se muutti Helsinkiin, niin se oli jossakin, oliko se peräti 1 vuoden siellä Turussa, muistaakseni. Niin Maurihan kävi sitten, kun se rupesi niin kuin Sirpaa katsomaan sillä silmällä yhä tarkemmin, niin ne oli joka viikonvaihde, Mauri tuli melkein joka viikonvaihde Turkuun. Joo. Ja sitten sitä kautta Hämeenporttiin ja sitä kautta tutustui siihen samaan seurakuntaan. Tuliko Jarkko Laine sitten tutuksi hänelle siinä? Sitä kautta, siis Markku Innon kautta. Joo. Kyllä. Joo. Ja sitten taas Markku Into tuli sitä kautta, että se oli sellainen toimittaja silloin kuin Osmo Lahdenperä, joka oli silloin jo niin kuin Viikkosanomat, en tiedä muistaakseni semmoisen Muistan, joo. Viikkosanomien toimittaja. Ja se Osmo Lahdenperä oli myös semmoinen Hämeenportin vakiokundeja. Ja mekin mentiin hänen pöytään. Mä muistan sen hetken, kun me mentiin hänen pöytäänsä istumaan. Tai meidät kai pyydettiin siihen. Ja sitten sitä kautta me tutustuttiin siihen Untsuun, niin kuin Markku Into sanottiin Untsuun. Ja sitten Untsun kaveriksi tuli, tai jotakin kautta se, Jarkkohan oli nuorempi hiukan. Mä oikein muista, miten se meni, mutta kuitenkin jotenkin sitä kautta. Jarkko ei ollut Hämeenportissa kovin paljon. Ja ideahan oli se, että sinne vaan mentiin seurustelemaan.
Mä olin varmaan silloin keskikoulun puolella vielä jollain viimeisellä luokilla, kun Mellilän kirjastonhoitaja suositteli mulle, että otapas tuosta tuommoinen kirja, Nuori kaveri Turusta. Mä en muista mikä kirja se oli, mutta se oli tosiaan Laineen kirja ja sitten luinkin kaikki. Siis runokirja. Ei ollut, se oli proosaa, mutta en muista mikä. No, tuolla se varmaan on. Siis, Niin, joo. se oli varmaan, se ei kovin monta proosakirjaa kirjoittanut. Näin, no joo, että se vampyyrihomma oli yksi. Sitten oli semmoinen kuin ruumissaatto. Mulla on varmaan itsellä, niin mä oon myöhemmin ostanut niitä sitten kaikki. Jarkostahan tuli hyvin huomattava kulttuurivaikuttaja sitä kautta, että hän oli sitten Parnasson päätoimittaja ja sillä tavalla niin kuin Mulla siirtyi. jopa tuli Parnassu ihan varmaan sen takia. Niin, siirtyi sinne Helsinkiin sitten myöhemmässä vaiheessa. Joo. Mikähän se kirjan nimi? No, meillä on niitä runokirjoja. Se Jarkon viimeiseksi jäänyt runokirja, se ei meillä ole, mutta mä lainasin sen ja se oli musta ihan hirveän koskettava. Joo. Hieno. Ja kyllä ne on ne Untsunkin runokirjat, niin nyt kun niitä katsoo, niin kyllä ne erittäin voimallisia on. Ja erittäin opetti. Kyllä sä sen tiedät, että Markku Into on myös kova laulaja. En minä sitä tiennyt. Etkö sä tunne hänen klassikkokappaleita? En. Hyvänen aika. Sanos nyt, autas Tommi vähän. No keitä kahvin keitä. Niin. No kyllä mä sen tiedän, joo. Niin, keitä. Ja sitten toi se Western, se Canyonin kutsu. Canyonin kutsu, aivan loistava kappale. Canyonin kutsu on mun mielestä semmoinen, että se on kyllä ihan musta huippu. Se on musta parempi kuin keitä kahvin keitin. Eikö ne olekin saman kuin molemmilla? Joo, ne on. Mutta tässä on siis on omat sanat, siis se Canyonin kutsu. Ja sitten, Sanat ja sävel, kummat. niin. Kyllä häntäkään tietysti jo edes livenä nähnyt, saatikka sitten tavannut Markku Intoa. Että Niin. Joskus mä oon ajatellut, että mä oon varmaan syntynyt noin 10 vuotta liian myöhään. Niin. Jotenkin tuntuu, että olisi voinut solahtaa. Kyllä, hänen luulen portin myös, kyllä. johonkin sivupöytään kuuntelemaan ujosti, mitä kovat Mulla on aina tyypit muistikuva ottaa. siitä, kun Untsu tuli meille kylään, ja sitten varmaan syötiin jotakin voi leipää ja eri lauantaimakkaraa. Ja Tommilla oli silloin ja vieläkin joskus sellainen tapa, että pistää niin kuin kahtia sen makkaran, että tavallaan, että ei oteta koko makkaran palasta niin kuin siivus. Niin leivän päälle. Joo, Niin, joo, kyllä. niin Untsu oli levitellyt, kertonut kauhuissa, että Parkolla on niitä, siellä on niin hirvittävän nuukia, että ne pistää kahtia sen lauantai-makkarankin. Joo, ja teepussakin vaihdetaan sitten, kun ei enää väriä lähde. Niin. Mutta me ei todellakaan ei ole kysymys siitä. Joo, meilläkin mä rupesin vanhoilla päivillä juomaan teetä, että en ole ikinä ennen siis oikein tykännyt, mutta nyt tänä kesänä oikeastaan, niin meillä tuli hieno semmoinen vedenkeitin, niin saa valita se lämpötila, mihin se menee. Okei. Eli se oli se opiskeluhomma, sitten ei kauan meni siinä yliopistossa ja sitten tuli paperit ja sitten sinne Pomarkkuun ja sitten mutkan kautta. Niin. Monteksi vuotta sä siellä Koskiteellä sitten? No siis mä olin melkein varmaan 80 vuotta, mä en ole ihan varma. Ja mutta sitten siinä aikana mä olin kyllä virkavapaalla, kun syntyi lapset. Joo, muistan. Niin, syntyi lapset. Ja sitten mä olin, olis mä virkavapaalla myös silloin, kun mä olin 1 vuoden kouluradiossa töissä. Että jotenkin muistan, että olin välillä poissakin. Joo. Ja sitten lopulta päädyin sinne Forssaan, joka sitten oli musta aika kiva ratkaisu. Joo. Tai mä viihdyin siellä hyvin siellä koulussa. Ja sitten mulla oli niin hyvä asema siinä kohtaa, että mä sain tehdä niitä oppikirjoja. Ja aina sain virkavapautta ja aina järjestettiin. Ei ollut koskaan hankaluuksia mitenkään. Ja sitten varsinkin sit sen jälkeen, kun mä pääsin ylioppilastutkintolautakuntaan sensoriksi, niin sen jälkeen mulla oli kaikki niin kuin vapaa. Ja mä olin 2 kertaa opetussuunnitelmatoimikunnassa.
valtakunnallisessa. Mä oon tehnyt siis, mä oon sanonut, että mä oon äidinkielen alalla tehnyt kaiken mitä voi. Lopultahan mä olin 4 henkilön työryhmässä, jotka laati ylioppilaskirjoituksia. Joo. Ja sekin oli hauskaa. Se oli Dream Team. Niin kuin. Joo. Ei. Siellä oli fiksuja ihmisiä ja oli kiva. Että mä oon niin kuin, sanotaan näin, että näiden yliopistovuosien ja Turkuvuosien jälkeen niin kuin, sit jonkin aikaa semmoista lapsiperhemaailmaa ja sitten alkoi ammatillinen kiinnostus ja ammatillinen niin kuin semmoinen. Ja sitten suuntautuminen Helsinkiin. Joo. Että semmoista. Ja sitten mähän olin niinku, että sitten mä oon niinku tehnyt näitä kaikki, niinku muistat, kun mä jo siellä koulussa Koskella aloitin tehdä niitä musiikkisysteemejä Erla Ritvan kanssa, niin sitten mä oon niinku tein koulussa Forssassa vaikka kuinka paljon sellaisia juttuja ja kirjoittelin lapsellisia käsikirjoituksia ja tehtiin musiikkihommia yhdessä niinku oppilaiden kanssa ja sellaista. Ja sitten myöhemmin täälläkin, Somerollakin. Että mulla on semmoinen niinku ulkopuolinen aktiviteetti tarpeellista. Tommin aktiviteetti on tuolla hänen yksityisstudiossansa, jossa hän viihtyy hyvin. Tunnen samanlaisuutta siinä kyllä. niin, hän viihtyy siellä hyvin. Mutta ei koko aikaa, ei kaikkea aikaa. Mullakin kyllä. Miehillä taitaa olla sellainen luola. No se on, tai sitten joillakin on, joillakin ei. Niin. Jotkut menee urheiluun ja Jotkut tarvitsee... mopolla Niin. pitkin katuja. Niin, ja jotkut tarvitsee... Mä oon joskus ajatellut, että se sellainen mieletön urheiluinto, mikä jätkillä on, niin, ja nuorilla miehilläkin ja nuorilla isillä, niin se on semmoinen, että niiden on niinku... Se on sosiaalista toimintaa, ja useat miehet on niinku sellaisia, että ne tarvitsee sen lauman ympärillä. No enemmän laumaeläimiä kuin naiset. Varmaan, joo. Joku on sanonut, että jalkapalloa harrastetaan sen takia, koska siinä saa heterotkin halata toisiaan. No totta kai, koripallo on musta vielä selvempi. Niin, koripallohan siinä saa töniä oikein. Niin, kato. Joo, siinä saa ihan siis niinku, ja siinä on, mutta totta kai siinä on monta semmoista, kun se on vielä fyysistä ja semmoinen niinku, mutta semmoinen lauman kanssa oleminen. Joo, ja sitten se laumadynamiikan niin kun yrittäminen ottaa haltuun. Niinpä. Vähän sitä niin hierarkiaa siinä. Niin ja ei vähän, vaan se hierarkia on kova. Niin varmaan, joo. No siinä mä en taas, niin, mä en tunne sitä maailmaa omaksi. Mutta siis ajatus siitä, että ei niinku esimerkiksi muusikot olisi, niinku, siis kyllähän siinä, että on miesbändejä ja että musiikin maailma on niin miehinen edelleen. Niin kyllä se on sitä laumahommaa sekin. Saattaa olla. Sitten on poikkeuksia. Niin. Sitten on niitä miehiä, jotka ei sopeudu siihen laumaan. Joo. Ja jotka ei osaa sitä, koska se on myös taitolaji. Niin, joo. Eihän oppilaissa mitään eroa siis tietyllä aloilla. Nuoret ihmiset on samankaltaisia. Ja niissä on niin kuin oma energiansa. Mutta aina on ollut niin, että kyllä mulla on aina löytynyt niin kuin sillä tavalla, että on niin kuin joitakin oppilaita, tämä on kauhea sanoa, mutta on joitakin oppilaita, joihin syntyy semmoinen niin kuin suhde, että niitä haluaa, että niiden kanssa on niin kuin jotenkin samalla aaltopituudella tai samalla, että on niin kuin helpompi puhua niiden kanssa. Ja sitten on niitä, ja jotka myös ottaa sen opetuksen. Niin kuin. Ja varsinkin nuorena opettajana sitä niin kuin itse asiassa käy melkein helposti niin, että sitä puhuu ja toimii juuri niiden kanssa, jotka on niin kuin itselle sopivia. Mutta kun ammattitaito kasvaa, niin alkaa tajuta, että mä osaankin toimia myös niiden kanssa, jotka ei ole niin kuin mulle niin, jotka ei tuu mulle niin helposti. Koska siis hyvä opettajahan niin kuin tavallaan antaa sen oppilaan toimia ja auttaa sitä. Siis se auttaa sitä niin kuin eteenpäin. Et siinä ei ole kyse siitä, että kenestä mä tykkään. Se on ihan sama tykkääks mä tai en. Mutta mun osaaminen täytyy olla semmoista, että mä näen, millä tavalla mä saan ton ihmisen eteenpäin. Sitten kun mulla oli tarpeeksi kokemusta, niin sitähän mä aina sanoin oppilaalle niin, että te itse päätätte,
Te itse päätätte, miten paljon te satsaatte. Ette te mua varten sitä tee. Te teette itteenne varten. Ja sitten jos te tuutte mun kanssa, teette yhteistyötä, niin mä takaan, että te saatte niin hyvän arvosanan kuin on mahdollista. Mm-hmm. Että me tehdään se yhdessä. Mutta jos te kieltäydytte ottamassa vastaan mua ja mun opetusta, niin ei siitä tule mitään. Mm-hmm. Että se on niinku tavallaan se on, mä sanoisin, että joskus harvoin on käynyt niin, että joku ei niinku tavallaan, hän ei ymmärrä niinku paljon mitään, mitä mä ei niinku pysty ottamaan vastaan sitä opetusta. Niin se on kurja tilanne, mutta aika harvoin semmoista kävi enää myöhemmin. Mutta mä oon ihan varma, että tässä ammatissa erittäin monelle opettajalle se käy, ja näin tapahtuu. Ja sen takia niinku pitäisi koko ajan arvioida sitä omaa tekemistänsä. Eikä niin, että se on aina sen oppilaan vika, vaan se on opettajan ammattitaito on se, joka ratkaisee. Vai mitä sä sanot? Joo, ja tosiaan siis itse musiikkiopettaessa niin huomasin sen, että kyllä lahjakkaita pystyy opettamaan kuka vaan. Niin, täsmälleen. Ei vaikka koira pistää siihen. No se on just niin. Mutta sit kun on niitä joita pitää enemmän niin auttaa, just, niin se on just se. Siinä tulee se ammattitaito. Joo, näin se on. Sitten vastaan, ja se on vaikeaa. Niin se on, juuri näin, se on. Ja sitten taas, niin kuin mä oon ajatellut just tätä lahjakkuuden käsitettä, kun tavallaan niin kuin semmoinen, että mitä sillä lahjakkuudella tarkoitetaan sitten loppujen lopuksi. Että joillekin, että voi olla niin, että esimerkiksi musiikillinen lahjakkuus, niin kun jos mä ajattelen, tyttäreni Maija on lahjakas musiikillisesti ja se on hänen ammattinsa. Mutta ei se ole niin kuin ollut helppoa sen lahjakkuuden kanssa eteenpäin meneminen, koska on muitakin lahjakkaita. Mm. Ja ikään kuin se, että kestää sen lahjakkuuden ja oman päänsä kanssa, ja semmoisen jatkuvan kritiikin ja jatkuvan vertailun, että mitä lahjakkaampi tavallaan on, niin sitä enemmän myös joutuu ottamaan vastaan kritiikkiä, jotta tulisi vielä lahjakkaita, jotta menestyisi. Että lahjakkaathan ei niin kuin välttämättä ilman semmoista tiettyä kestävyyttä, niin siitä ei tule mitään. Lahjakkuus ei riitä. Joo, itse olen huomannut sen, että jos on nopea oppimaan, niin se on tavallaan aika mukavaa. Mutta sitten, kun asiat ei lopu niihin keskivaikeisiin juttuihin, niin sitten ei olekaan kestävyyttä opetella niitä, mitkä vaatii vähän. On ollut aina niin helppoa. Joo, just niin. Täsmälleen niin. Täsmälleen niin. Ja juuri sen takia, juuri sinne, niin kuin mä ajattelin tämmöisissä luovissa aloissa, kuten musiikissa, teatterissa, kirjoittamisessa, niin se niin kuin tavallaan se lahjakkuus alkaa niin kuin näkyä hyvin varhain, mutta miten siitä niin kuin ikään kuin pääsee eteenpäin. Mun anoppini, aina Tommin äiti siis, joka oli musiikinopettaja ja vaikka mitä kuvamataidenopettaja ja niin edespäin. Hän oli koulutukseltaan siis luokanopettaja, mutta hän opetti koko ajan niin kuin kaikkia aineita oppikoulussa. Niin hän sanoi mulle, kun meidän tyttäret alkoi kasvaa niin kuin isommiksi ja olivat semmoisia jo teinejä, niin anoppi sanoi mulle, että kauneus ja lahjakkuus tulevat meidän puolelta ja sinun puoleltasi työkyky. Voitaisiin käydä tämä homma tästä nyt vaikka pakettiin, Joo. pääset mustikoille. Joo, niin kyllä. miltäs nyt tällä hetkellä tuntuu? Mikä on nykyhetkellä, niin kun, mistä saa voimaa tai mikä on mukavaa? No, on ihan hirveän kiva opettaa ukrainalaisia. On tosi kiva opettaa suomen kieltä sillä tavalla, että ei ole mitään muuta yhteistä kieltä kuin suomi. Ja yrittää päästä siitä eteenpäin. Ja jollain kummallisella tavalla siitä kyllä sitten vaan pääsee. Että se on tosi kivaa. Ja saman aikaan se on tietysti, onhan se myös ahdistavaa, kun näkee niiden ihmisten ahdistavat elämäntilanteet. Ja en mä tiedä, kauhean kivaa on se, kun on mä oon vihdoinkin saanut
itteni mukaan somerolaiseen jumppapiiriin tai Someron sykevoimisteluseura. Mä käyn ahkerasti jumpassa. Sitten mä pidän ihmeellistä tarinakerhoa ja se on itse asiassa kamaran inspiroivaa. Mulla on joka torstai 40 eläkeläistä, ja me puhutaan mukamassa niin kuin somerolaisista menneisyydestä, mutta käytännössä se on mitä tahansa. Ja katsotaan vanhoja valokuvia ja muistellaan, kuka toi on? En mä muista, mutta mikä toi talo oli, mikä sen vieressä oli. Ja siis tämmöistä niin kuin, sitten, että missä Somerolta taas olikaan niin semmoisia, missä se oli tervahautoi. Ja sitten mä saan siitä syyn puhua Suomen metsäteollisuudesta. Joo. Ja, että meillä on niin mikro ja makro Joo. liittymäkohta. Ja joka torstai 40 ihmistä tulee siis uskollisesti sinne. Ja mä keksin joka torstai jonkun aihepiirin. Se on kivaa. Ja sitten on kiva, kun pääsen katsomaan lapsenlapsia. Maijan lapsia, tai Maijan Liliä Kirkkonummelle, ja sitten jouluksi mä menen Amerikkaan katsomaan amerikkalaislapsia. Joo. Semmoista kaikkea. Selvä. Minä kiitän. Minäkin kiitän. Oli mukavaa ja joudut säkin taas kerran mikrofonin toiselle puolelle. No joo, mutta tämmöistähän tämä on, että niin kauan kuule kun mä aina sanon, että niin kauan kun kone käy, täytyy toimia. Joo, kyllä. Jep. Iltapäivä Somerolla lähestyy meidän, tai oikeastaan mun puolesta loppua. Mustikat odottaa. Kiitos vielä kerran ja palataan asioihin. Kiitos.